Ja Ramboa valmistellaan. Joo, ja sitten ja heti perässä tietenkin näyttelijä Jorma. Xin chào quý vị và các bạn nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho quý vị các bạn là ngày lễ độc lập của Phần Lan. Đây là trong dinh thự của Tổng thống. Tổng thống đang bắt tay những khách mời quan trọng và tòa đại sứ và các những nhân vật Phần Lan nha. Đây, vợ chồng Tổng thống đang bắt tay với những khách danh dự nè. Mỗi năm nha, ngày 6 tháng 12 lễ độc lập của Phần Lan đó, và những người phụ nữ mà mặc những cái bộ đồ nào cảm thấy ấn tượng đó thì qua ngày hôm sau là nhà báo sẽ bình chọn là ai sẽ mặc bộ đồ dạ hội đẹp nhất, chọn 3 bộ trong mỗi năm. Krista Kiuru, SDP:n kansanedustaja, entinen ministeri, sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja ja Simo Rahikainen. Jarkko Lehmus, Sirkon toiminnanjohtaja, uuden Sirkuksen keskuksen, jolle myös Sirkustaiteen valtion palkinto tänä vuonna. Antti Kangas, perussuomalaisten kansanedustaja. Ja Jenika Kovanen puolisonsa ennen Jouni Ovaskaa, keskustan kansanedustaja. Ja Ovaskan jälkeen europarlamentaarikko Anna-Maja Henriksson. RKP:n europarlamentaarikko ja puolueen aiempi puheenjohtaja. Ja siellä Antti Kurvinen, keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja, odotteli jo vuoroaan. Ja vielä Janne Henriksson siinä tervehti puolisoa. Tässä Antti Kurvinen ja Hanna Markkanen. Krista Mikkonen, vihreiden kansanedustaja Joensuusta. Ja Ville Vuorio. Vesa Koskinen, läpimurtosäätiön hallituksessa, EQT-yhtiön partneri ja kova triathlon mies myös Laura Mustonen tässä. Ja Karoliina Partanen, kokoomuksen kansanedustaja. Oranssissa puvussa naisten väkivaltaa vastustamassa, ensin kohdistuvaa väkivaltaa vastustamassa. Ja nyt kättelyyn saapuu Markus Pohjonen, Kalpan taustayhtiön puheenjohtaja. Savonmaan puolesta. On myös muuten... Cái gì để ý nha, người phụ nữ nào mà mặc những bộ đồ có ấn tượng đó là camera nó quay đi quay lại nhiều lần. Là những bộ đồ đó là bên nhà báo để ý là sẽ bình chọn đó. Đó giống như cái cô này mặc bộ đồ đỏ nè, đó quay như vậy là bộ đồ này cũng có nằm ở trong cái ý kiến bình chọn đó. Còn những bộ đồ nào mà cho đi qua luôn á là những bộ đồ đó không có được chấm nằm ở trong cái top bình chọn. Suvi Aherto, MTV:n sidosryhmäjohtaja ja presidentin entinen avustaja-assistentti. Olikohan pääministeri aikaa? Kaisa Karinen, perussuomalaisten kansanedustaja. Siellä takana sitten odottaa perussuomalaisten kansanedustaja Mikko Lundén. Someron K-kauppias, mutta asuu Sorossa tällä hetkellä. Ja Inga Lundén. Và mình kể cho quý vị nghe là cái chương trình này là TV nó chiếu thẳng, không có ai có phim nữa đó. Cái này mình quay từ TV quay lại nha. Âm thanh ánh sáng rồi không được đầy đủ thì quý vị cũng thông cảm. Toivottaa tässä presidentille hyvää itsenäisyyspäivää ennen kokoomuksen. Arto Satonen, kansanedustaja, entinen työministeri Sastamalasta, Pirkanmaalta nykyisen ennen Satakuntaa. Pekka Laurila, Ai. yhtiön strategiajohtaja, vuoden ohjelmistoyrittäjä, vuoden kasvuyrittäjä ja Hanna Laurila, jonka asussa on hyödynnetty vähän tuota satelliittikuvaa. Otto Andersson, RKP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Loviisasta. Ja Christopher Ingo siellä taustalla kättelemässä. RKP:n kansanedustaja nousi Anna-Maja Henrikssonin tilalle eduskuntaan ja Saara Sofia. Người Phần Lan mà được mời vào đây là những người nằm trong quốc hội và sau đó là tới những người mà có công, có tiếng tăm phục vụ giống như là bên xã hội nổi tiếng và thể thao mà vô địch thế giới này kia đồ mới được mời, chứ không phải là vô địch Phần Lan nghe. Vô địch Phần Lan thì một năm nó có nhiều dữ lắm, không có mời đâu. Những tay đua xe thể thao, ai mà có nổi tiếng thế giới thì mới dân Phần Lan mới được mời vô đây. Bộ đồ nè, bộ đồ cô này nè, đó nó chiếu vậy là bộ đồ này là cũng có ấn tượng trong bình chọn đó nha. Levoton Tuhkimo-elokuvan Dingo-elokuvan pääroolista, siis siinä Emilia Kulla
Sallas ja Arno Ahosniemi poistuvat myös kuvista. Ja sitten Robert Seitovirta, keskustakirjasto Oodista. Yksikön päällikkönä siellä kyllä. Tässä Pasi Artikainen, Seinäjoen koulutuskuntayhtymä Sedun rehtori Johanna Vakeman ja Jarko Ronkainen siinä heidän takanaan Iisalmen kaupunginjohtaja. Mika Aaltola, kokoomuksen europarlamentaarikko, ja Kirsi Aaltola, beachvolleyballin ihmisen, ja Henrik Wikström, RKP:n kansanedustaja, ja Alvina Alametsä, vihreiden kansanedustaja Helsingistä. Jarkko Mustakallio käsipuolessa siinä, ja takana Ville Väyrynen, kokoomuksen kansanedustaja Kirsi Väyrynen, tuleva Pohjoismaiden neuvoston presidentti. Kyllä vain, ja Jani Kokko, SDP:n kansanedustaja Muuramesta, mutta Keski-Suomesta kuitenkin. Yhdessä Arttu Mäkelän kanssa, ennen Hanna Holopaista tässä kansallisasussa vihreiden. Quý vị, cái này mình quay thẳng từ TV lại thì thỉnh thoảng nó có cái camera nó chiếu vô TV nó có hơi cái màn ảnh nó bị giật giật chút xíu nha quý vị nha. Pitkämies tässä on Visa Kohva, Kansallisoopperan oopperalaulajien johtokunnan puheenjohtaja. Heitäkin varmasti kuulemme tänään vielä myöhemmin siinä Milla Lahdenperä ja Antti Lahdenperä. Lahdenperä siis kokoomuksen kansanedustaja tässä, Milla Lahdenperä. Ja Aino-Kaisa Pekonen, Vasemmistoliiton eduskuntaryhmän puheenjohtaja Riihimätä, ja tässä Minja Koskela, Vasemmistoliiton puheenjohtaja, Timo Furuholm, entinen futari Turusta, mutta Vasemmistoliiton kansanedustaja nykyisin. Ja sitten Reijo Kontio, hän sai Betoni-Jussin, on stunt-koordinaattori, pitkän linjan stuntmies. Ja Titta Andersson Boren, entisiä Stubin avustaja, sitä Firenze vuosilta 2007-2008. Ja Maria Kusenina, SDP. Europarlamentaarikko nykyisin, ja Daniel Sasonov, Helsingin pormestari. Ja tähän upea luku, niin Peltotsema suunnittelee tätä kultakuvaus. Kuseninalla siis. Kyllä, ehdottomasti. Ja Anita Westerholm, Daniel Sasonovin puoliso siellä. Henrik Vuornos taustalla nousi eduskuntaan Kai Mykkäsen tilalle tässä Henrik Vuornos ja Rafaela Seppälä hänen perässään. Anne Rintamäki, perussuomalaisten kansanedustaja, sinne myöskin meni. Ja tässä ohjaaja käsikirjoittaja Jukka Kärkkäinen. Mia Laiho, kokoomuksen kansanedustaja Espoosta, sosiaali- ja terveysvaliokunnan varapuheenjohtaja. Ja Kari rääntyi siellä Timo Vornanen, kansanedustaja Terhi Vornanen perässä ennen keskustan Tuomas Kettusta. Tässä vielä Timo ja Terhi Vornanen lähestyvät kameraa, heidän perässään sitten Tuomas ja Sanna Kettunen. Saku Nikkanen, SDP:n kansanedustaja, ja siellä näkyy jo Mika Lintilä, keskustan kansanedustaja, entisiä ministereitä, ja Pirjo Pikkukangas Lintilä. Ja kokoomuksen kansanedustaja, entinen ministeri Ville Rydman ja Karita Törnqvist. Rydman siis elinkeinoministerinä tuon hallituskauden alkupuolen. Merja Rasinkangas Oulusta, perussuomalaisten kansanedustaja. Hän nousi Sebastian Tynkkysen tilalle eduskuntaan, kun Tynkkynen valittiin europarlamenttiin. Seppo Rasinkangas. Ja sitten tuttuja Granström ja Pauliina Teinikari. Aivan totta. Ari Koponen, perussuomalaisten kansanedustaja Tuusulasta, ja Johanna Vesikallio, nuorten yrittäjyys- ja talousyhdistyksen toimitusjohtaja Olli Lindqvist, Yle Uutisten politiikan ja talouden toimituksen päällikkö, ja Hanna-Leena Mattila, keskustan kansanedustaja. Ilpo Mattila tässä puolisonsa. Ja nyt kättelee näyttelijä Pirjo Lonka. Tänä syksynä monessa elokuvassa näytellyt Pirjo Lonka on Rahkolan asussa Ja puoliso Jani Volanen. Sarkkinen. Sarkkinen Oulusta, Vasemmistoliiton kansanedustaja. Olasella ja Longalla muuten yhteinenkin elokuva tänä syksynä, tuo Elämä on juhlaa. Ja tässä siis Karmala ja Sarkkinen lähestyvät kameraan. Ja Sinuhe Wallinheimo, kokoomuksen kansanedustaja Jyväskylästä, ja Ville Skinnari, SDP:n kansanedustaja Lahdesta. Ja Skinnarin jälkeen todella näyttävässä asussa sirkustaiteilija Armas Lintusaari. Ja Linnea Purontaus, Arktika Ensemblen voimahenkilöitä. Sirkuksen taika ja Sirkuksen lumopalkinnon saajia tänä vuonna. Tässä Lintusaari ja Purontaus. Mauri Peltokangas, perussuomalaisten kansanedustaja ja lakivaliokunnan puheenjohtaja. Hallintovaliokunnan puheenjohtaja. Ja Pia Sillanpää, perussuomalaisten kansanedustaja Timo Sillanpää. Ja laulaja artisti Samu Haaber, ja hänen perässään sitten heti toinen Robert Pakkanen.
Robinilla mainio ura lähti sieltä Frontside Olliesta aikana, oliko 2012 vuosi Aura Ansaharju tässä hänen puolisonsa. Taina Ritolan suunnittelemassa asussa. Taina Väisänen siellä Robinin takana, näyttelyarkkitehti vastusti tuosta Finlandia-talon Finlandia-näyttelystä. Juha Marttila, MTK-puheenjohtaja, vetäytyy tehtävästä melkein 20 vuoden jälkeen. Ja Vivi Marttila, Simon kunnanjohtaja Vihreässä puvussa. Erkki Viljanen siellä keskustan kansanedustaja tässä tervehtii presidenttiparia Katarina Ockemström. Ja sitten Taru Tujunen, kokoomuksen entinen puoluesihteeri, nykyisin Sitran vanhempi neuvonantaja ja Jouni Hiltunen. Ville Niinistö, Vihreiden entinen puheenjohtaja, nykyinen europarlamentaarikko. Ja Henna-Riikka Niinistö, Microsoftin yhteiskuntasuuden yritysvastuujohtaja. Hilkka Kemppi tässä keskustan kansanedustaja Kullan hohtoisessa asussa ja Mikke Kemppi. Ja sitten mennään musiikin maailmaan taas. Young Hearted, joka muuten esiintyi täällä Linnassa viime vuonna. Siinä laulaja ensimmäisenä. Reeta Huotarinen. Katri Niskasen luomus Yllä. Emil Korkeakoski. Kyllä, ja Emil Korkeakosken jälkeen Atte Ranta. Ja Emil Korkeakoskella on varmasti illan suuri rusetti kaikista miehistä. Vesa Silveristä ajatus. SDP:n puheenjohtaja Antti Lindman Vantaalta, kansanedustaja ja Kaija Sturpum MTK:n viestinnässä. Ja Lindmanin jälkeen näyttelijä Mark Kaso. Ja Niina Luhtanen Kaso. Teatteritaiteen valtionpalkinto Markka Kasolle. Ja Niina Luhtasella oli Palmurin pääsuunnittelijan Birgitta Sannikin asu. Satu Tuuli Karhu näytteli hänelle sivuissa Jussi ennen Tere Sammanlahti ja kokoomuksen kansanedustaja tässä Suvi Leppänen. Ja sitten Jain Boju Zabludovic, liikemies, miljonääri, asustelee Lontoossa, mutta edelleen vahvat siteet Suomen ja Anita Zabludovic tässä. Bojuhan on myös Tapparan pääomistajia. Laura Huhtasaari. Porista kyllä perussuomalaista. Anteeksi, Merikarvialta nykyisiä Ja sinisessä asussa on näyttelijä Riku Eklund. Riku Eklundin Antto, kyllä. Mutta sitten jälleen hienoa musiikkia Halo Helsingistä. Elli Halo, laulaja, basisti ja kasvurinen tässä. Tällä yhtyeellä 20-vuotis juhlavuosi ensi vuonna kuuluu muuten tasavallan presidentin lempiyhtyeisiin. Näin on kuullut perustajajäsen Leo Hakanen, kitaristi, pääsäveltäjiä Heidi Hakasen kanssa. Ja kun bändiin tarvittiin koulun paras rumppali aikoinaan, se löytyy sitten tästä miehestä Jukka Soldaan ja puolisonsa Dana Soldaan. Kyllä, ja tämä on illan hopeisin puku, koska tässä on kilometrin verran hopealankaa tässä puvussa. Toinen pääsäveltäjä Jere Marttila siellä Halo Helsingin näitä kultasormia ja Ella Loukari. Ja hopeapuku oli Meretsi Otsalan. Ja sen jälkeen Oras Tynkkönen. Vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja Tampereelta ja Mihla Keto Huominen tuossa kokoomuksen kansanedustaja Mäntsälistä. Ja Topi Huominen toivottaa tässä presidentille hyvää itsenäisyyspäivää ennen tanssitaiteilijaa. Hakim Bakhtaoui, katutanssista tunnettu ja koreografi, myös tanssin opettaja. Ja Bakhtauin perässä tulee tietenkin toinen, Hosan Omar. He saivat yhdessä tanssin mainintekopalkinnon. Tässä vielä Esme Karkai ja Bakhtauin puoliso. Ja siellä Hosan Omar taustalla tervehtii. He siis jakavat yhdessä tanssin mainintekopalkinnon Good Vibes East-hankkeesta. Ja Hosan Omarin puoliso Siiri Omar. Timo Soini, perussuomalaisten entinen puheenjohtaja, ja Tiina Soini, lääkäri Espoon Iivisniemestä. Ja näyttelijä Lari Halmen. Yhdessä puolisonsa Marika Vapaavuoren kanssa, joka on ohjaaja ja käsikirjoittaja. Jussi Niinistö, entinen perussuomalaisten ministeri, puolustusministeri, siirtyy sitten sinisiin, ja Leena Sarva, Suomen Kuvalehden toimittaja, ja Jari Lindström Kymenlaaksosta. Niinistö nykyisin Kannuksen kaupunginjohtajana ja Lindström toiminut sitten muun muassa selvityshenkilön tässä ikääntyvien työllistymisessä. Pirkko Mattila, perussuomalaisten entinen ministeri, meni siinä myöskin. Samuli Virtanen, Kansanlähetyksen hallintojohtaja, entinen valtiosihteeri ulkoministeriössä. Susanne Päivärinta, kokoomuksen kansanedustaja. Ja heidän jälkeensä europarlamentaarikko Sebastian Tynkkynen. Yhdessä Alanda Silvan kanssa. Ja perussuomalaista kansanedustajaosaamista sieltä Joakim Vigelius ja Andrea Bonetti. Kansanedustaja Vaasasta, puolueen talouseksperttejä, ja Maria Mäkynen, Insinööriliiton yhteiskuntasuuden Bây giờ tới giờ giải lao của tổng thống nghỉ ngơi xong bắt đầu bắt tay tiếp, tại vì chia ra tới hai nhóm lần nha quý vị, đông lắm. Tổng thống đứng suốt rồi chịu không nổi cho nên một tấp đầu vô trước rồi tổng thống nghỉ giải lao khoảng bao nhiêu phút đó rồi xong mới tiếp tục nữa nha.
Đó, đây là vào bên trong của dinh tổng thống để đãi khách, tiếp khách nè. Đó, bây giờ nó quay ở những cảnh, những tỉnh lẻ ở ngoài là cũng ăn mừng hồi giấc trưa bữa nay là lính có đi diễn hành trên thủ đô Helsinki, là độc lập được là 108 năm mà nha quý vị. Đó, lúc này là ban ngày nè, hồi cũng bữa nay nhưng mà lúc còn sớm đó. Lính diễn binh nè. Paraatin järjestelyvuorossa olivat maavoimat ja Karjalan prikaati. Tiistaina 2 UTin ammattisotilasta hyppäsivät näyttävän laskuvarjohypyn Kouvolan yllä juhlistaakseen Suomen itsenäisyyttä. Myös Hurstin perinteinen itsenäisyyspäivän juhla Helsingissä veti puoleensa paljon väkeä. Soppajono ulottui Hakaniemen torin päästä päähän. Minkälaisia ajatuksia teillä on näin itsenäisyyspäivänä itsellänne? No mietin sitä just tänään, kun kuuntelin musiikkia, tätä mitä tähän vähän taustalla on. Thỉnh thoảng nó cái màn hình nó bị giật giật nha quý vị nha. Thì cái camera mình để thẳng vô tivi, thỉnh thoảng nó bị phản ngược lại. Onhan isäni ja hänen veljensä ollut tekemässä itsenäisyyttä siellä jossakin sodan tiimellyksissä ja se on minulle semmoinen tärkeä asia, rauha ja toivo, jota có nhiều tỉnh ngày hôm nay ở ngoài chợ trời người ta có nấu súp đậu đãi cho dân ăn đó. Đó, bây giờ nó quay ở những cảnh, những tỉnh lẻ ở ngoài là cũng ăn mừng hồi giấc trưa bữa nay là lính có đi diễn hành trên thủ đô Helsinki, là độc lập được là 108 năm mà nha quý vị. Đó, lúc này là ban ngày nè, hồi cũng bữa nay nhưng mà lúc còn sớm đó. Lính diễn binh nè. Paraatin järjestelyvuorossa olivat maavoimat ja Karjalan prikaati. Tiistaina 2 UTin ammattisotilasta hyppäsivät näyttävän laskuvarjohypyn Kouvolan yllä juhlistaakseen Suomen itsenäisyyttä. Myös Hurstin perinteinen itsenäisyyspäivän juhla Helsingissä veti puoleensa paljon väkeä. Soppajono ulottui Hakaniemen torin päästä päähän. Minkälaisia ajatuksia teillä on näin itsenäisyyspäivänä itsellänne? No mietin sitä just tänään, kun kuuntelin musiikkia, tätä mitä tähän vähän taustalla on. Thỉnh thoảng nó cái màn hình nó bị giật giật nha quý vị nha. Thì cái camera mình để thẳng vô tivi, thỉnh thoảng nó bị phản ngược lại. Onhan isäni ja hänen veljensä ollut tekemässä itsenäisyyttä siellä jossakin sodan tiimellyksissä ja se on minulle semmoinen tärkeä asia, rauha ja toivo, jota có nhiều tỉnh ngày hôm nay ở ngoài chợ trời người ta có nấu súp đậu đãi cho dân ăn đó, là ăn tự do, không có trả tiền. Đó, ở đây cái này là trước của dinh thự của tổng thống để đãi tiệc đó. Linnan juhlat ovat jo hyvässä vauhdissa. Päivällä presidentti Alexander Stubbille. Presidentit keskustelivat noin vartin muun muassa itsenäisyyden merkityksestä. Myös illan puhuissa, Sami. Ehdottomasti UFO-ohjelman showtuottematta eroaa herrojen frakkirivistöstä tällä Teemu Pyynimäen suunnitelmalla komealla frakillaan. Đó, bây giờ họ chiếu lại những cái bộ đồ mà họ để ý đó, đó những bộ đồ như vậy nè. Sopiva loistetta ja mittakaava. Tanssia Akin Baktauin frakissa on asennetta ja leveät housut. Suunnittelija Teemu Pyynimäki ja ompelun faattorimestari Sonja Rossi. Ja
Kansanedustaja Fatin Järvenpukko jää kerrasta mielmuistoinsa jälkeen. Tässä Radi Hukkosen taidonnäyte. Meikkitaiteilija, legenda on pysynyt mukana kauneusalla trendeissä. Yksi tyylikkäimmistä naisista ja rohkea pukeutuja värien käyttäjä. Hyvinvointi vaikuttaa Vilma Peltosen dramaattinen ja kauniin kultainen iltaunelma. Sen on suunnitellut Mert Otsamo ja siinäkin on kokoa siinä nahuksessa. Sen kanssa sanotaan Kovasti tästä mietottavat vapauksia. Sitten Lina Raunio okran kultaisessa taftiviitassaan yksi näiden taasiaisten kohokohtia. Suunnittelija Katri Niskanen. Ja hiihto-opasti ja törröopasti presidenttiä Lapin lumilla ja Lapista löytyy ajatus pukuunkin. Vaatesuunnittelija Jukka Puljärvi kehotti törröä valitsemaan Reidar Sädestöniemen 100-vuotisjuhlanäyttelystä suosikkitaulu ja sen pohjalta syntyi tämä puku. Ja laulaja Erika Viikman uskollisena rohkealle tyylilleen suunnittelee Anna Saraun. Ja yhteistyö todella jatkui viime Euroviisujen finaalista tähän päivään. Mukana puheenjohtajan sijainen Tuomas Aslak Juuso. Rồi bây giờ giải lao xong bây giờ tiếp khách quận 2 nha quý vị. Marjo Jaakkola. Kenraalipäällikkö, kenraaliluutnantti EVP Esa Pulkkinen. Puolustusministeriön kansliapäällikkönä Esa Đại Pulkkinen. tướng. Hanna Pulkkinen. Ja kenraaliluutnantti Kim Jäämeri. Hän on Suomen sotilasedustaja EU:ssa ja Natossa tässä ja Marja Jäämeri. Jäämärien jälkeen kenraaliluutnantti Pasi Välimäki. Maavoimien komentaja Eija Välimäki, pääesikunnan päällikkö kenraaliluutnantti Vesa Virtanen ja Sari puolisonsa. Kenraaliluutnantti Kari Nisula kättelyvuorossa tässä seuraavaksi. Hän on puolustusvoimien operaatiopäällikkö ja Maarit Nisula. Kenraaliluutnantti Jari Mikkonen, puolustusvoimien sotatalouspäällikkö. Sitten vara-amiraali Markku Hassinen. Ja Pia Hassinen. Hassinen on Rajavartiolaitoksen päällikkö. Ja puolustusvoimien henkilöstöpäällikkö kenraalimajuri Rami Saari. Vàng này là vàng của những sĩ quan cao cấp là chức tướng đó nha quý vị. Kenraali không đó nha. Merivoimien komentaja Eija Adenius Tiilikainen. Ja puolustusvoimien strategiapäällikkö kenraalimajuri Sami Nurmi yhdessä Kirsi puolisonsa kanssa. Nurmen jälkeen kontra-amiraali Tom Hanen. Rajavartiolaitoksen apulaispäällikkö. Sitten kenraalimajuri Timo Herranen, hän on ilmavoimien komentaja, ja Tanja Herranen. Seuraavana kenraalimajuri Pekka Turunen. Puolustusvoimien tiedustelupäällikkö ja Elina Puoliso. Ennen pääesikunnan logistiikkapäällikkö ja prikaatikenraali Timo Saarista ja Merja Saarinen. Ja toinen prikaatikenraali Manu Tuominen. Hän on pääesikunnan koulutuspäällikkö Katarina Petrus. Sitten puolustusvoimien ylilääkäri, lääkintälippui amiraali Juha-Petri Ruohola ja Tiina-Mari Ruohola. Seuraavaksi vuorossa suurristin Cái tiệc này đợt đầu là những nhân vật có tiếng tăm với người nổi tiếng thì đi trước. Còn đợt 2 này là những nhân vật mà có là cấp lớn không đó nha, cấp lớn. Quốc hội, bộ trưởng này kia đồ không đó nha quý vị. Rồi cuối cùng là những tổng thống nào mà còn sống là đánh bắt tay cuối cùng. Những cụ tổng thống á. Ja heidän perässään kenraali Jarmo Lindberg. Puolustusvoimain entinen komentaja Maria Lindberg. Suomen leijonan suurristin komentajat Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn, Merja puolisoineen. Ja kansanedustaja Pekka Haavisto. Sekä Nexar Antoni Flores tyylikkäässä asusteessa. Hallituksen puheenjohtaja... Đó, cái ông đó là ổng một thời tranh tổng thống với ông này đó mà ổng bị rớt đó nha quý vị. Ông Haavisto á. Sitten tulevat oikeuslaitokset, korkeimman oikeuden presidentti Tatu Leppänen. Maarit puolisoineen, oikeusneuvoksia tässä oikeusneuvos Tuomo Anttila ja Minna Ruuskanen. Alice Guimares Purokoski. Ja Arto Stenbeck. Ja vielä korkeimman oikeuden oikeusneuvos Tuija Turpeinen. Sen jälkeen korkeimman hallinto-oikeuden presidentti Kari Kuusiniemi. Ja Raija Litovius ja oikeusneuvoksia myös KH:sta Jaakko Autio ja puolisonsa Liisa. Monika Gulans.
Sofia có vô đây được lần nào không? Matti Backman sekä oikeusneuvos Joni Heliskoski Không có hỏi là nó không. ja Margareta Klappers. Sitten mennään Itä-Suomen hovioikeuteen. Antti Savela. Ja Aija Savela ja Vaasan hallinto-oikeuden ylituomari Riikka Mäki sekä Ahvenanmaalta Irina Wikström. sekä Sören Silverström. Syyttäjälaitosta edustaa valtakunnan syyttäjä Ari-Pekka Koivisto ja puolisonsa Rita Linko. Ja sen jälkeen akateemikko ja tieteen akateemikko Riitta Hari. Pitkän linjan neurotieteilijä ja Risto Nieminen siinä akateemikko, fysiikan emeritusprofessori. Tässä tervehtii presidenttipari ja puolisonsa Marjut Niemisen kanssa. Risto Nieminen. Ja Jorma Panula tässä kapellimestari suuruksiemme Marja Kantola-Panulan kanssa. Ja heidän perässään Mona Sahlin. Ja Risto Marila. Sitten yliopistojen edustaja Helsingin yliopiston kansleri tässä Kaarle Hämeri ja Alina Pataan. Åbo Akademiista kansleri Marianne Stenius. Ja Tuomas Stenius. Ja Helsingin yliopiston rehtori Sari Lindblom. Yliopiston rehtorin viitijät kaulassa ja Kari Ylänne. Turun yliopistosta Marjo Kaartinen. Ja rehtori Marjo Kaartisen jälkeen Oulun yliopiston rehtori Arto Maaninen Tiina puolisoineen. Sen jälkeen päästään Lapin yliopistoon Antti Syväjärvi. Ja Johanna Syväjärvi. Ja rehtori Ilkka Niemelä Aalto-yliopistosta Tuula puolisoineen. Ja sitten vielä Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta. Và những người này vừa đi qua đó, và đây nè là những người của hiệu trưởng của trường đại học Phần Lan đó nha. Ja nyt päästäänkin jo eduskunnan entisiin puheenjohtajiin. Tohtori yliopisto. Pystystä ei tainnut Eero Heinäluoma siinä oli ensimmäisenä aina Shakir Heinäluoman kanssa. Ja tässä on Maria Lohela ja Pekka Seppänen. Anu Vehviläinen. Đây, cái ông này là cựu thủ tướng đó. Ja valtioneuvos Matti Vanhanen đó. Sotalinnan juhlissa puolisonsa Heidi Với ông này nè, ông này cựu thủ tướng nè, A Hồ nè, cũng có tranh tổng thống mà không có đậu. Ông tranh mấy đời tổng thống luôn mà ông không được đậu. ensimmäisenä naisena Suomessa ja Jorma Melleri, hänen puolisonsa. Ông tranh vô nhất nhì đó, hai lần vô nhất nhì luôn mà cuối cùng cũng cái mạng chưa được làm tổng thống. Nordeassa tällä hetkellä ja siellä sitten Mervi Kataisen kanssa nyt juhlistamassa itsenäisyyttä ja linnassa. Ennen Juha Sipilää hän oli pääministerinä 2015, 2019 ja Minna-Maria Sipilä. Ja sitten oikeustieteen kandidaatti Antti Rinne. Pääministerinä 2019 Heta Ravolainen, Rinne ja Sanna Marin. Pääministerinä viime hallituskaudella SDPn entinen puheenjohtaja. Ja sitten valtiosaliin astelee hallitus. Pääministeri Petteri Orpon johdolla tietenkin. Đây, ông này là thủ tướng, hiện đang là đương kim thủ tướng nè. Ông này nè. Ja heidän jälkeensä valtiovarainministeri, perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra sekä... Này là phó thủ tướng nè. Sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen kokoomuksesta. Ja Arttu Laasonen, Sanni Grahn-Laasosen puoliso. Seuraavaksi maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah, kristillisdemokraattien puheenjohtaja. Hänelle muuten Suomen valkoisen ruusun komentaja merkki tänä vuonna ja Roope Knapp. Ja heidän perässään tässä ulkoministeri Elina Valtonen. Yhdessä Jussi Heikelän kanssa ennen oikeusministeri Leena Meri, perussuomalaiset. Myös hänelle Suomen valkoisen ruusun komentaja merkki. Ja siinä presidentti hienosti hieman korjasi tuota merkkiä. Ja sitten tässä ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio. Yhdessä Erika puolisonsa kanssa. Ja opetusministeri RKP puheenjohtaja Anders Adlercreutz, RKP ja Iia Adlercreutz. Ja Iia Adlercreutzin asu on muotikuusta Tampereelta. Ja punaisessa puvussa ympäristö- ja ilmastoministeri Sari Multala. Katri Niskasen luomus, jos sitä mietitte. Ja Perttu Vänttinen. Sinisessä asussa liikenne- ja viestintäministeri perussuomalaisten Lulu Ranne ja Jari Ranne. Ja myös tämä asu on sieltä muotikuusta. Jaana Markki Terhon ja Lulu Ranteen yhteistyönä syntynyt. Perussuomalaisten sosiaali- ja terveysministeri Kaisa Juuso.
Hän kuuluu myös niihin ministeriin, jotka saivat tämän valkoisen ruusun komentajamerkin. Tässä kunta- ja alueministeri Anna-Kaisa Ikonen niin ikään ja Jaakko Ikonen. Sisäministeri Mari Rantanen. Ja Marko Rantanen. Ennen Eurooppa- ja omistajaohjausministeriä Joakim Strandia RKP:stä ja Henrikka puolisonsa. Ja heidän jälkeensä tiede- ja kulttuuriministeri Mari-Leena Talvitie. Reetta Helgrenin suunnittelussa asussa. Kokoomuksen 3. kauden kansanedustaja Timo Talvitie. Sitten työministeri Matias Marttinen, Raumalta ensimmäinen raumalainen ministeri 20 vuoteen. Ja Marttisen jälkeen elinkeinoministeri Sakari Puisto. Yhdessä Tatjana Bodjanskajan kanssa. Liikunta-, urheilu- ja nuorisoministeri Mika Poutala kristillisdemokraateista Sanni puolisoinen. Ja sitten oikeuskansleri Janne Salminen. Aloitti oikeuskanslerina syyskuun alussa Eeva-Maija Tammi Salminen ja apulaisoikeuskansleri Mikko Puumalainen tässä tehtävässä vuodesta 2007 ja Tiina Halonen. Ja sitten Euroopan parlamentin puhemies Roberta Metsola. Ja suomalaisväriä kuitenkin tuo puoliso Ukko Metsola, poliittisen ja yritysmaailman vaikuttaja. Euroopan komission varapuheenjohtaja komissaari Henna Virkkunen, teknologisesta suvereniteetista, turvallisuudesta ja demokratiasta vastaava komissaari ja Matti Mäkinen. Ja sitten päästään eduskunnan puhemiehiin. Puhemies Jussi Halla-aho. Ja Hilla Halla-aho. Halla-aholle Suomen valkoisen ruusun suurristi, korkein myönnetty kunniamerkki. Ensimmäinen varapuhemies Paula Risikko lähestyy kameraa ja taustalla toinen varapuhemies Tarja Filatov. Ja pääsihteeri Mikael Koillinen. Ja Marianne Lintula. Eduskunnan oikeusasiamies Petri Jääskeläinen Eija-puolisonsa kanssa. Ja näin alkaa diplomaattien kättely. Kroatian suurlähettiläs Josip Buljevic on diplomaattikunnan vaniin. Ja hänen jälkeensä Marokon Mohamed Ashkalu ja Siham Ait Ali. Romanian suurlähettiläs Maria. Giờ tới Seuraavaksi Bulgaria. đợt của những bộ ngoại giao, tòa đại sứ. Rồi chút nữa có tòa đại sứ của Việt Nam mình đó nha, người phụ nữ. Ja Unkarin suurlähettiläs Clara Proiher. Ja tässä presidenttiä kättelee Kyproksen Demetris Samuel ja Aino Haapala Samuel. Kiinan suurlähettiläs. Đây nè, tòa đại sứ của Trung Quốc nè, ông này nè, ở Phần Lan nè. Mình lần đầu tiên mới biết mới thấy mặt ông này. Itsenäisyyspäivän juhlavastaanotolle eri maiden diplomaateista heidät, joiden asemapaikka on Helsingissä. Suomessa asemapaikkaansa täällä Helsingissä pitää 65 suurlähettilästä. Ja Kiinan Wangin jälkeen Chilen Belen Sabanmunjos de la Peña. Latvian suurlähettiläs Datsi Trejamashi. Ja Islannista Harald Aspelund ja Asthildur Björk Jönsdottir. Turkin suurlähettiläs Deniz Çaka. Sen jälkeen Yhdistyneiden Arabiemirikuntien Amna Muhammad Abdallah Fikri. Presidentin kanslia ei perinteisesti julkista linnanjuhliin kutsuttuja. Yleinen pohjoismainen käytäntö on, että Ukrainan sodan vuoksi Venäjä ja Valko-Venäjää ei tällä hetkellä kutsuta sosiaalisiin tapahtumiin, kuten Venäjän suurlähettilästä näissä juhlissa ei nähdä. Venäläisiä on kai? Chưa. No mä näen venäläisiä, eli suurlähettiläät ei nähdä. Tässä Katarin suurlähettiläs Mohammad Abdullah Mohammed, Hamis Al-Jabir. Ja Itävallan Herbert Pichler. Meksikon Enrique Rojo Stein ja Maria Aurelia. Đây, cái cô áo đỏ đó là tòa đại sứ Việt Nam mình đó. Ở tên gì quên rồi ta? Saudi-Arabian suurlähettiläs, mutta jatketaan. Vietnamin suurlähettiläs Fanti Panfin. Ja Sveitsin Sabrina Dallafior-Matter ja Urs Nikolas Matter. Slovakian suurlähettiläs Dusan Kristofik. Ja sitten Katarista Mohamed Abdullah Mohamed Khamis Al-Jabir. Kyllä, nyt tuli Katarin suurlähettilään vuoro. Ja Norjan suurlähettiläs Vekker Strömberg ja Cecile Jörgensen Strömberg. Ja Tunisiasta suurlähettiläs Nabila Ajashi. Kyllä, Serbian suurlähettiläs Aleksander Jankovic. Ja siinä menikin jo Japanin takaisin mukana. Ja Perun suurlähettiläs Ernesto Moises Pinto Patsurko Rittler ja Sabine Demir. Ja tässä presidenttiä kättelee Kazakstanin Azamat Abdrainamov ja Azaida Abdraimova.
puoliso tässä näin. Intian suurlähettiläs Hemant Kotalvainen. Ja sitten Irlannin Paul Sherlock, Pieternella Maria Piertesin kanssa. Saksan suurlähettiläs Stefan Auer ja Vera Auer. Ja sitten Ruotsista Chữ Đức này giống người bá tước quá ha. Ranskan suurlähettiläs Raja Rabia ja Jettil Wilhelmsen. Ja Iso-Britannian suurlähettiläs Laura Davis, joka muuten puhuu suomea. Kyllä, ja sitten tässä Egyptin suurlähettiläs Mohammed Koner. Ja Liettuan suurlähettiläs Edvilas Oreodonikis meni siinä. Ja Italian suurlähettiläs Nicola Todaro Marescotti. Ja Filippiineiltä Domenico Nolasco. Ja tässä Iranin suurlähettiläs Jawad Akshahed Khoi. Ja Iran on kutsuttu poiketen viime vuotiseen. Pariin vuoteen Irania ei ollut kutsuttu maan sisäisten naisiin kohdistuneiden väkivaltatapausten vuoksi. Linja on ollut yhteneväinen muiden EU-maiden kanssa, mutta nyt Iran on mukana. Ja sitten pikkuhiljaa seuraavaksi kättelemään saapuu Ukrainan Mikhailo Vodoinik ja Kristiina Vodoinik. Ja syystäkin presidentillä ja Ukrainan suurlähettiläällä on keskusteltavaa. Tärkeä suhde. Ja Kristiina Portugalin suurlähettiläs Federico Cerveira Baio do Nascimento. Ja sitten Kolumbiasta Ruth Mercy Sano Aguilon ja Fernando Casas Celis. Pitkämies Belgian suurlähettiläs Karel Toussaint ja Anu Pulkkinen. Ja sitten Kanadasta Patrick Ebert. Hollannin suurlähettiläs Simon van der Boer ja Pauline Portey. Ja sitten päästään taas naapurimaihin. Viron Janne Joesaar Ruusalu ja Rein Ruusalu. Espanjan suurlähettiläs Manuel Montovio de Palazzo. Ja sen jälkeen kättelyvuoroon saapuu Yhdysvallat, Howard Brody ja Jimena Aparicio Hernandez. Yhdysvaltain tuore suurlähettiläs presidentti Trumpin nimittämä Suomeen. Yhdysvalloillahan on yksi suurimpia suurlähetystöjä Suomessa. Venäjä taitaa olla edelleen suurlähetystön koon perusteelta suurin. Tässä Namibian suurlähettiläs Gebhard Benjamin Kandanga ja Rosa Pelkandanga. Ja sitten väliaikaisiin asiainhoitajiin. Kyllä vain Irakin väliaikainen asianhoitaja Mukhlis Ali Rajab. Sen jälkeen Georgian väliaikainen asianhoitaja Levan Makhaveriani. Puolan Thomas Kloon ja rouva Jolanta Kloon. Malesiasta Al-Fadil bin Adam ja Siti Fateha binti Khairui. Tšekin väliaikainen asianhoitaja Ondrej Fiala ja Hanna Fialova. Ja Uruguaista Andrea Veronica Baiskastaldi. Israelin väliaikainen asianhoitaja Galia Frenki. Ja Argentiinasta Lucia Sheikman. Brasilian väliaikainen asianhoitaja Bras Paraguay. Ja sen jälkeen Palestiinasta Taisir al-Ajuri. Ja diplomaattien kättelyn päättää kunniapääkonsuli Jukka Luostarinen ja Kristiina Vaasestsäärna. He auttavat siis näitä diplomaatteja täällä Suomessa. Đây, đó ông đó là tổng thống được rồi 2 nhiệm kỳ, xong mới tới ông tổng thống mới này, rồi xong rồi tới bà Halonen đó. Còn cái ông thứ ba mất rồi mất chưa ta? Atisari kìa. Mất rồi hả? Bà là tổng thống đầu tiên, người đàn bà của thế giới luôn. Đây là đàn bà tổng thống đầu tiên của Phần Lan luôn á, tổng thống đầu tiên của thế giới luôn á. Bà Halonen là 2 nhiệm kỳ, xong tới ông Augusto, ông Niinisto 2 nhiệm kỳ, rồi tới ông này là 5 năm thứ 2 rồi. Đó. 3 đời tổng thống còn lại là. Ja tähän kuvaan siihen tiivistyy kyllä sitten aikamoinen määrä
suomalaista johtajuutta, ulko- ja turvallisuuspolitiikan taitoa, tietoa ja kokemusta yli 4. vuosisadan ajalta. Tarja Halonen aloitti tasavallan presidenttinä maaliskuun alussa vuonna 2000 ja nyt eletään sitten vuoden 2025 loppupuolta tasavallan presidenttinä Alexander Stubb. Bà Halonen này từ năm 2000 đến 2008. Từ 2008 2 năm nữa là 12 năm. Tới năm 2012, mỗi nhiệm kỳ của Phần Lan là 6 năm. Rồi ông Niinisto 6 năm nữa. 12 24. Rồi ông hiện tại bây giờ là Stubb là từ 24 hồi năm nay 25 2 năm rồi. Năm 24 đến năm 25. Đó, tất cả những khách mời ở trên lầu nữa nha quý vị. Này làm lễ gì đây? Cái này bản bài ca bằng bài ca truyền thống, giống như không phải là quốc ca mà nó là bài ca của dân tộc đó, đúng rồi. Ở trong dinh thự tổ chức tiệc này quý vị biết không, trước khi đãi tiệc này là phải mở cửa cả tuần lễ ra để cho cái hơi lạnh nó vô, nó làm mát trong cái nhà này đó. Rồi xong mấy trăm người, cả ngàn người đến đây thì cái hơi nóng của con người ra nó sẽ nóng dữ lắm. Cho nên cái nhà này là sẽ mở cửa khoảng 1 tuần lễ để cho cái độ lạnh và mát của nó mới đủ sức cho cả trên 1.000 người ở đây nha. Trên 2.000 người gì. Bài ca này là tất cả khách mời đều ca chung hết trơn nha quý vị, ai cũng thuộc hết trơn. Rồi bây giờ những khách có thể trò chuyện với những khách khác và sẽ nhảy đầm, ăn xong rồi sẽ nhảy đầm. Đó. Cái này là đãi buffet, mình ăn mình đến có người phục vụ đưa đồ ăn cho mình nhưng mà không có ngồi bàn riêng nha quý vị. Đó, mình muốn ăn cái gì thì mình đến chỗ những cái quầy thức ăn đó thì có những người phục vụ. Ông này là bếp trưởng nè, bếp trưởng trong buổi tiệc hôm nay đó. Đó, những thức ăn đó nha. Lanttukukkoa ja tässä on tätä leminsärää lepuskan päällä. Siinä on vähän puolukkamajoneesia. Leminsärällä on 1000-vuotiset perinteet. Se on yksi suomalaisista vanhemmista perinneruuista. Truyền thống, những món ăn truyền thống. Maistuu hyvin pehmeältä lampaanlihalta suolasta. Ja siinähän ei mitään muuta mausteita ole käytetty suolaa. Vaivaan toista niistä, mutta nyt täytyy mainita lörtsyistä. Itse olen myynytkin joskus lörtsyjä Savonlinnan torilla ja lörtsyhän on niinku savonlinnalainen ruokalaji. Lihalla tai hillolla täytetty litteä umpinainen piirakka ja ne lihalörtsyt, nehän syödään yleensä kurkkusalatin, sinapin ja ketsupin kanssa. Ja se lörtsyn koko, jännä nähdä mikä kokoisia lörtsyjä täällä on tarjolla. Cái này là bánh mì mà ở trong nó có thịt đồ mặn nó cuốn lại bánh mì nướng á.
valmistelussa, niin en ole koskaan maistanut veittyä, ja tänä iltana aion siis menettää siinä mielessä neitsyyteni. Äsken nähtiin noita suolaisia, tässä näitä makeita herkkuja, marja, kerma, täytekakkua, tietenkin puolukka, talkkunakakkua. Ja paljon tekee Svinhuvud-kakkuja. Sehän toki sopii tähän Itä-Suomi-teemaan, koska tässä se nähdään. Svinhuvudithan asuivat Kotkaniemessä Luumäellä juuri siellä Lappeenrannan ja Lemin läheisyydessä. Siitä olen henkilökohtaisesti hyvin iloinen, koska viime vuonna heille Svinhuvudin kakkua ei ollut ja perinne vähän kuin katkesi, mutta nyt se on ja makeista niitä lörtsyjäkin löytyy. Ja se on vielä hyvääkin. Ở đây là tiệc của Tây là bình đẳng với nhau, cấp lớn cỡ nào và cỡ nào cũng phải đứng lấy đồ ăn thôi. Và mỗi người một dĩa đứng ăn rồi trò chuyện, chứ không phải giống như là những nước Đông Nam Á của mình là cấp lớn phải được ngồi bàn người bưng đồ ăn tới chỗ rồi nha. Tại quá đông người mà tới 1.000 gần 2.000 khách thì đâu có đủ bàn đâu, nhưng mà họ đứng ăn như vậy để họ đi tới đi lui để trò chuyện với những người bạn khác. Thấy như vậy nhưng mà rất là thoải mái nha quý vị. Kyllä, ja täytyy sanoa, yllätyksiä tämä ilta täynnä. Ja vaikuttavat asustajat Sami myös. Aikanaan kun veteraanit vielä olivat näissä itsenäisyyspäivän juhlissa, niin täällä keltaisessa salissa oli näin. Rồi bây giờ tới vợ chồng tổng thống nhảy đầm. Cái cô áo trắng đăng ca đó, nãy giờ người ta camera quay cổ rất là nhiều về bộ đồ của cổ, mình thấy là ấn tượng nhất. Bộ đồ rất là đẹp luôn. Cổ ta là ca sĩ nổi tiếng của Phần Lan luôn đó. Vợ của tổng thống Phần Lan, cái người phụ nữ này là người Anh đó nha quý vị. Đấy, cô này là tên là Jenny Vartiainen. Vợ của tổng thống là tên là Susan Stubb, lấy họ chồng và là người Anh Quốc. Susan Stubb, Presidente. Minkä maa? Presidentti valmis. Mikä maalainen on? En đang nói Minkä maalainen presidentti valmis. On kịp, mắt anh. Viết gì không? Aivan varma. No me otettiin täällä noita tanssiliikkeitä, niin käymme nyt pysytään ja korjaan saman tien. Olit oikeassa Jani-Luovasesta samassa leffassa esiintyy. Pariskuntina vieläpä. Pakko sanoa vielä, että nyt kun tässä opetettiin meille tätä tanssipuoli ja täällä on opetusteemana koulutussivistys, niin nämä kaksi herraa on nimen ja myös ei vaan tanssitaiteilijoita, itse vaan tanssiperäkokeja. Se on hienoa. Ja sitten lähti mainio esimerkki juuri nyt. No se on totta, ja tosiaan heidät palkittiin tänä vuonna tanssin. Jenni Vartiainen Duran Duran. Tässä on 2 kultamitalistia. Và đây là toàn cảnh buổi tiệc lễ độc lập của Phần Lan nha quý vị. Cảm ơn quý vị theo dõi video này. Nó tuy hơi dài nhưng mà quý vị muốn tìm hiểu về lịch sử ngày quốc khánh, ngày độc lập của Phần Lan thì xin quý vị nhẫn nại coi hết video này dùm nha. Cảm ơn sự theo dõi, xin quý vị ủng hộ dùm. Vierelläni
Bye bye, xin chào quý vị nha. Xin hẹn quý vị video tiếp theo.